Wincapitan sijoitustoimintaan osallistuneita kokoontuu huomenna Laukaan Peurunkaan. Ulkopuolisilta suljettuun tilaisuuteen odotetaan jopa 1000 osallistujaa. Tarkoituksena on jakaa tietoa Wincapita-sijoitusketjuun liittyvästä rikostutkinnasta. Viikko sitten rikostutkinnasta jätettiin selvityspyyntö myös eduskunnan oikeusasiamiehelle. Päällimmäinen kysymys on se, että näitä väitettyjä rikoksia, jotka tässä on esitetty, eli törkeä petos ja rahankeräysrikos, niiden perustaksi esittyjä seikkoja, ei ole ainakaan minulle esitetyssä aineistossa vielä tullut esiin. Minulla on nyt tällä hetkellä noin 250 päämiestä tässä asiassa, ja he eivät ainakaan ole sellaista esitemateriaalia saanut, jota poliisi väittää olevan olemassa. Eli käytännössä tuo poliisiviranomaisten harkintavalta tuossa ikään kuin esitutkinnassa on nyt se, mitä tutkitaan. Niin, tässä on kysymys siitä, että pakkokeinolaki puhuu syytä epäillä kynnyksen ylittämisestä. Ja sen vastapainona meillä on perustuslain 15 pykälän tarjoama omistusoikeuden suoja, ihmisoikeussopimuksen tarjoama omistusoikeuden suoja ja ihmisoikeussopimuksen toteama syyttömyysolettama. Ketään ei saa tuomita ennen kuin hänet on todettu syylliseksi.